Filippa ja minä olen Mantaren tilan isäntä. Me ostettiin se tila vuonna 2015, pidetään sen nyt 7 vuotta. Ja meidän päätuotantosuunta on ylämankarjakasvatus. Meillä on tällä hetkellä noin 100 päätä ylämankarjaa. Tarkoita, meillä on noin 30 emoja ja sitten niiden vasikoita ja vuotta ja 2 vuotta vanhoja hiehoja ja sonnit plus 1 jalostussonni. Mä oon Tuomas Näppilä, maanviljelijä. Me ollaan Urjalan Halkivahan kylässä Kestilä-nimisellä tilalla. Ja tilan pinta-ala on 135 hehtaaria. Kokonaispinta-ala sitten vuokramaita suurin osa, että omia peltoja on 40 hehtaaria. Luomutila, emolehmätuotantoa ja sitten viljaa viljellään niin kuin myyntiin että on myllyviljaa. Ruista ja kauraa tällä hetkellä viljelyksessä ja loput on sitten nurmea emolehmille ja teurasiahoille. Mä oon Alasen Mari ja täällä Nokian Sarkolassa pidetään ton miehen kotitilaa. Meillä on lypsylehmiä, noin 70 lehmää ja nuorkarja päälle, että yhdensä semmoinen noin 150 eläintä. Meillä on tällaisia imettäjälehmiä ollut parisen vuotta, eli suurin osa noista vasikoiden juotosta niin hoitaa nämä imettäjälehmät, mikä on meille sopinut myös tosi hyvin, että me myydään sitten noin sonnin vasikat eteenpäin vasta siinä vieroitettuna vasikkoina siinä 3-4 kuukauden iässä sitten toisille tiloille. Ihmiset haluaa tuota laadukas maito ja liha ja vilja just laidunuksen kautta, koska se on se kaikin taloudellisesti järkevä ja ökologisesti sopiva tapa tuota. Mitä on tilanne taidon laidunus ja miksi me teemme sen? Minulle se on se kaikin tehokin tapa hoitaa maata näin, että se on ökologisesti järkevä. Ne toimenpidet, mitä on kun me mietitään tilannetaidon laitunut. Se ensimmäinen juttu on, kun se kasvukausi aloittaa, me katsomme, mitä siellä pellolla on tapahtunut tarven aikana. Onko siellä paljon tarvituho? Se antaa meille aika paljon tiedot sitten, kuinka hyvässä kunnossa meidän laitumet ovat. Sen jälkeen me istutaan alas ja me teemme se ensimmäinen versio laidunussuunnitelmista. Päätavoitteena yleensä on se, että olisi rehevä kasvusto, mihin eläimet siirretään ja sitten siitä laidunnettaisiin noin puolet, eli lehmät söisivät noin puolet ja puolet jäisi, niin silloin olisi niin kuin semmoinen optimitilanne siihen, että uusi kasvu olisi niin kuin parhaimmillaansa. Ja hyödytkin olisi siitä olemassa, että eläimet saisi sitä sen ruoan, mitä tarvitsee. Me haluamme, että se rehua, mitä on siellä vielä sen laidunuksen jälkeen pellolla, se jäännös, että se on tallettu niin hyvin kuin mahdollista, koska se muodostaa sitten tämmöinen maapanssari. Ja se tekee myös sen, että sitten ne kasvit, kun ne palautuu, ne kasvaa uudestaan se lehtimaski. Itse toteutan nyt tätä nopeita lohkonvaihtoja, rotaatiolaidunnukseksikin puhutaan, niin sen takia, että mä koen sen niin kuin hyödykkääksi, että se nurmi palautuu, se on pidempi palautumisjakso ja niin eläimet saa sit paljon enemmän irti ja eläinten käsiteltävyys helpottuu. Et siinä on niin kuin monta semmoista hyötyä siihen perinteiseen entismalliin, mitä mä ennen tein. Lehmät oli suurin piirtein lohkolla viikon ja vaihdettiin seuraavalle. Ja yleensä siinä kävi sillä lailla, että laidun loppui pahasti kesken loppukesästä. Meillä pääsi lypsylehmät ensimmäistä kertaa laitumelle vasta tuossa viime kesän loppupuolella ja tänä kesänä on sitten päästy vasta kunnolla harjoittelemaan sitten lypsylehmien laiduntamista. Alkukesällähän se nurmin kasvaa kohisten suorastaan ja silloin se on tavoite, että joka päiväkin pääsee sitten uudelle alueelle ne lehmät syömään. Ja sitten kun tulee se kesällä se kuivempi ja kuumempi kausi, niin silloin sitä voi sitä väliä sitten taas kannattaa pidentää sitä lepojaksoa erityisesti siinä. Mä olen nyt 4 vuotta rotaatiolaiduntanut karjaa. Että aloitin 2019 ja olen niin kuin huomannut hyödyt siitä jo sit tällä ajalla. Muutos oli helppo, että sen verran oli tuttuja, joita kyselin, että kuinka tämä onnistuu. Ja ilmapiiri oli kannustava, joten päätin kokeilla. Ja
sen huomas ne edut huomas muutaman päivän sisällä. Sen varma tarkemmin mietti, sopiko se tilanne tajan laitomassa kaikille eläinlajeille. Minä sanoisin, että kyllä se sopi, mutta sitten siellä se tilannetajuisuus on tosi tärkeä. Emolehmät toimivat erilainen kuin lypsilehmät, ja lampaita toimivat taas erilainen kuin vuohet. Ja hevoset taas syö eri kasvia ja tarvitsee erilaisia olosuhteita kuin emolehmät esimerkiksi. Yksi hyvä kysymys vaan on, että miten se tilannetajuinen laidunnus sitten sopii myös lypsilehmille, koska meillä Suomessa on tosi paljon hyvin toimiva lypsykarjatiloja. Minä sanoisin, että kun on tilalle ei ole vielä paljon kokemusta sen laiduntaminen kanssa, minä aloittaisin sen nuorkarjan kanssa. Että hiehot sitten vaan laidunnille ja sen kautta se on sitten helppo kerätä kokemuksia. Ja se riski, tuotantollinen, taloudellinen riski on suhteessa pieni. Hyödyt olivat niin selkeät ensimmäisenä vuonna, että ihan ostin asian heti, sanotaan niin. Tämä lypsylehmien laidunnus ja rotaatiolaidunnus on meillä ihan tullut tämän hankkeen myötä uutena asiana. Siinä on kyllä paljon isoja etuja, mitkä on kyllä koettu tällä lyhyellä kokemuksella ihan todella kannattavaksi kanssa. Meillä on tosissaan tämä robottilypsy täällä tilalla ollut jo useamman vuoden ja totuttu tällaiseen tehokkaaseen toimintatapaan siinä näiden lehmien kanssa. Ja mun mielestä tämä on niin kuin hyvä jatkumaa, vaikka siinä rotaatiolaidunnuksessa on se nurmen lepoaika on tosi tärkeä, mutta sitten se myös kasvaa kaikista parhaiten, kun ne pääsee aina sitten lehmät uudelle laitumelle ja ne jaksaa syödäkin sitä tai tykkää syödä sitä tosi hyvin sitten aina ja sitten se nurmi ei kuulu loppuun sitten, kun se saa sen tarvitsemansa lepoajan sitten siinä välissä. Kuin suunnitellaan lypsykarjalle just se toimiva tilannetajuinen laidunnussysteemi, se ensimmäinen juttu, mitä on tärkeä, on just se laidunnussuunnitelma. Että tiedetään, milloin se lauma on missä. Se toinen juttu on se aitausjärjestelmä, se aitaussysteemi. Mikälaisia aidat laitetaan? Usein lypsylehmille ne aidat ei täytyy olla niin järe kuin esimerkiksi emulehmille. Tai lampaillekin, mitä tarvitsevat enemmän lankoja, että ne pysyvät siellä aitoksessa. Se on jonkun verran yksi aika iso etu. Paikkatietoikkuna on hyötykäytetty, että on sieltä tehty sitten niin kuin lohkot valmiiksi, että pystyy sitten niin kuin pellolla katselemaan vähän maamerkkien mukaan, että missä lanka menee siellä, niin on saatu tällaisia aikaan. Että ne aloituskustannukset, ne ovat kovin korkeat. Kun me aloitettiin, me ostettiin kaksi tämmöisiä kellat, just emolehmien laumalle tarkoitettu ja muutamia tämmöisiä kevyt aitatorpat. Kokonaisinvestointi oli noin, sanotaan, 500 €. Lohkojen vaihdo, kun tapahtuu päivittäin, niin se viet yhdeltä ryhmältä noin puoli tuntia aikaa tämän kokoisilla lohkoilla, mitä mulla on. Että mulla on aika paljon käveltävää, kun on isot niin kuin lohkokoot. Ja se on niin kuin helppoa, että siinä tulee samalla tehtyä niin kuin se eläinten tarkastuskierros. Että sä niin kuin näet aika äkkiä tuollain päällisin puoli, että kuinka karja voi. Että siellä jos joku on vaikka jalkansa loukannut ja ontuu, niin se on heti havaittavissa. Kiinteänä aitana on haiteensikä aitaukset tuossa lohkojen ympärillä. Että me kiertää lohkojen ulkokehää. Irtoaitona muistaakseni merkki on Kallakheri tai vastaava. Ja ne on kevytrakenteisuutensa takia valkattu, että ne on helppoja käsitellä, helppoja rullata. Ja hintansa takia, että tuommoinen kolmen setti, mitä tuossa niinku, jos haluaa allotella tätä, niinku, tuommoinen kolmen lankakelan ja keppien settimaksu muistaakseni noin 500-600 € verottomana. Ja sillä pärjää aika pitkälle. Sen aitausjärjestelmän jälkeen tärkeä on se vesi. Vesi täytyy aina olla riittävä ja puhdas. Ja siellä on erilaisia systeemit olemassa. Kaksi vaihtoehtoa on, että me siirtämme se vesi sen lauman mukana. Tai meillä on tämmöinen pysyvä vesisysteemi siellä laitumella olemassa. Ja sitten taas se vekirehua ja
leitet, missä me pystymme ottaa lehmät myös kiinniselle laitumille. Se on myös tärkeä mieti. Vedensaanti on järjestetty laitumilla sillain, että musta vesijohtoputki on vedetty vesipisteeltä talolta, kaivolta, mistä vaan, niin pellolle. Meidän laitumet tuota enemmän kuin meidän säilyrehomaat, että se tuotavuus koko ajan kasvaa. Meidän säilyrehomaat tuota noin 5 tonnia. Meidän laitumat tällä hetkellä keskimielisesti tuota 7 tonnia kuivuaine per hektaari. Että se on meille erittäin iso argumentti, että me pystymme laidunoksen kautta tuota enemmän ja laadukas rehua etullisella tavalla. Sigma-määräisesti mittaillaan ja arvioidaan kuivainesatoja, että nyrkkisääntönä on se, että tiheässä nurmessa on se sentti, muistaakseni 80 kiloa kuivainetta per hehtaari on sentissä nurmea. Ja sillä on menty sitten hyvin pitkälti, että arvioitu sen kautta, ja jos on harva nurmi, niin sitten on laskettu puoleen tai kolmasosaan se sitten se arvio. Tässä laidunnusharjoituksessa sitten käytettiin enemmän ihan sellaista saapasmittaa, että haisaappaan mitta esimerkiksi on tosi hyvä sitten siihen nurmen korkeuden tavoitteeksi sitten alkupesästä ainakin. Lehmä on semmoinen aika laiska eläin, eli mitä helpompi ja lyhyempi matka, niin sitä mukavampi sen on kulkea. Et meillä tosissaan ihan tuohon navetan yhteyteen, mihin ne näkee, niin siinä on tuommoinen reilu hehtaari alue vaan. Ja siihen ne kaikista mieluiten tietysti menee, mutta se alue ei riitä kyllä tuolle eläinmäärälle. Et siellä kesällä oli semmoinen noin 50 lypsävää lehmää meillä laiduntamassa. Ja silloin kun on hyvää keliä, niin silloin ne kulkee mielellään myös kauemmaksi. Et meillä oli noin semmoinen 4-5 hehtaaria oli tänä kesänä toi lypsylehmien laidunnusala. Ja se ihan yllättävästikin riitti, mutta osittain just siitä johtuu, että oli niin, välillä oli niin kuumaa, että ei ne silloin sitten jaksa sinne laitumelle kulkea. Ja meillä on lypsylehmillä ihan vapaa kulku sinne laitumelle. Ja aperuokintaa on sitten koko ajan tarjolla siellä navetassa. Ja se on se edellytys, millainen niin kuin eläinten hyvinvoinnin kannalta toimii myös parhaiten, että se on tärkeä se hyvä ja tasainen ravinto niille koko ajan. Ja sitten se laidun on semmoinen hyvä ja hyvinvointia lisää siihen oikeastaan siihen lypsylehmien elämään. Palautumisjakso, te päätös, että kuinka pitkä palautumisjakso on, niin se tehdään siinä perusteella, että miltä se nurmi näyttää. Että joskus se joutuu pidentämään sillä lailla, että silloin on yleensä sitten paaliruokinta käytössä, että jos tulee semmoinen tilanne, että sinne lohkolle ei voi eläimiä päästää, niin sitten pidetään pieni tauko ja heitetään breikki päälle ja laitetaan eläimet niin kuin mäkeen saarekkeeseen, peltosaarekkeeseen laitumelle ja syötetään ulkoruokintapöydälle. Ihmiset haluaa tuota laadukas maito ja liha ja vilja just laidunnuksen kautta, koska se on se kaikin taloudellisesti järkevä ja ökologisesti sopiva tapa tuota villa, liha ja maito. Pääsääntöisesti pyritään siihen, että laitumella on mahdollisuus varjoon, että on joku mäen reuna aina tarjolla. Sitten jos olisi sellainen tilanne, että varjoa ei ole tarjolla, niin sitten tehdään helteellä se tilanteen mukaan niin, että mikäli se koetaan liian pahaksi, se helle, niin sitten eläimiä pyritään jättämään portti auki, että eläimet pääsee navettaan tai mihinkä tahansa varjoon olisi. Mäessä missä tahansa, että eläimet pääsee aina varjoon. Se on taloudellisesti erittäin järkevä. Miksi? Koska me säästämme pikkuhiljaa enemmän ja enemmän kustannuksia, just se talvirehu kustannus. Miten on monille just karjaa pitäville tiloille erittäin iso osa kokonaiskustannuksesta. Taloudellisesti voidaan pitää sillä, että tämä rotaatiolaidunnus auttaa siinä, että ne sama pinta-ala laitumesta riittää pidemmälle ajanjaksolle eläimille, eli niin kuin ruokinta paranee ja tällöin niin kuin kesälläkin lisärehun tarve pienenee huomattavasti. Saattaa olla 10 pyöräpaaleja kesässä tämän kokoisella karjalla, mikä vähenee niin kuin lisärehun tarve. Olen joko muutaman 10 paalia kesässä tai ei ollenkaan. Silloin kun ne eläimet itse korjaa sen
ravintonsa siellä ja tulee samalla se lannoituskin siinä sitten kanssa, niin se on myös sitten taloudellisesti kannattavaa ja ennen kaikkea ympäristöystävällistä myös. Samalla meidän ökosysteemi voi hyvin. Meillä on enemmän kasvipeitäisyys, meillä on enemmän hiiltä, mitä me siirretään sitten maaperälle. Meidän koko mikroorganismin kanta voi paremmin, kun me haluamme, että se eläin syö hyvin loppupeleissä, että se voi olla siellä laumassa ja voi hoita siellä vasikoita tai voi muodostaa ystäväsyhteet siellä laumassa. Että ne eläimet voi toimia, kun ne myös luonnossa toimisivat. Joka laidunuspäivä maksaa meille tälle mantaren tilalla noin 50 €. Ja joka tarviruokintapäivä maksaa meille noin 150 €. Että siellä se säästö on aika selkeä. Se on myös erittäin motivoiva juttu. Koska me tiedetään, kun me hoitamme meidän laidunmaat hyvin ja me pidennetään meidän laidunuskausi. Joka päivä antaa meille tämmöinen satanen seteli. Ja nyt me keskimääräiseltä lisätettiin joka vuosi noin viikko. Miten on tämmöinen pieni lomareiso perheelle? Mitä on aika kiva just näin mieti. Sitten taas lisätä ihan suoraan meidän elämänlaadua. Semmoiset toimenpiteet, mitä pystytään tekemään täällä tilatasolla, jotka parantaa sitä eläinten hyvinvointia, niin myös parantaa sitä kannattavuutta. Että naudoille on luontaista laiduntaminen ja se myös sitten tulee takaisin parempana terveytenä ja lisää luonnon monimuotoisuutta ja myös sitten tuosta säästöäkin, kun ne itse kerää sen osan ravintonsa sieltä pellolta.